Kiitoksia Jaana ja kiitos Päivi. Niin tämä Valas-nimihän tulee sieltä työryhmän työn ajalta. 13-15 meillä oli vammaislainsäädännön uudistamistyöryhmä. Jossain vaiheessa sille piti keksiä joku lyhennetty nimi. Ja sitten se muodostui Valakseksi. Se voi olla vähän kuvainnollinenkin tätä hanketta kuvata. Onhan se aika megalomaaninen hanke ollut. Ja lainsäädäntö on kattava ja mittava, jonka se pitää sisällään, kehitysvammalaki ja vammaispalvelulaki. Ja siitä jäi sitten, muistaakseni kirjattiin sinne työryhmän loppuraporttiinkin, että työryhmä otti nimekseen Valas-työryhmä. Ja kyllä siitä meidän talossa vieläkin puhutaan, jotkut on sitten ihan huulipyöreinä, kun siitä puhutaan. Ja kyllähän siihen vammaislainsäädäntötermeihinkin aika kivasti menee. Niille, jotka ei mua tunne, mä en tiedä kuinka paljon täällä on, tai kuinka vähän täällä on uusia ihmisiä, toivon, että on uusiakin ihmisiä, mitä aikaisempina vuosina, niin on tosiaan sosiaali- ja terveysministeriöstä vammaispalveluista vastaava virkamies sieltä meidän palvelut-yksikön toimintakykyryhmästä. Meillähän viime syksynä värkättiin ministeriön organisaatio uusiksi, ja me vielä sitä vähän opetellaankin sitä, että missä me nyt ollaan, mutta työt seurasi aika lailla ihmisiä, ainakin itseni kohdalla. Tässä ajattelin toiveen mukaisesti katsoa lähinnä nyt tätä tilannetta. Nyt olen puhunut näistä taustoista ja lähtökohdista moneen kertaan, ja varmaan samoja diojakin käyttänyt täälläkin tilaisuudessa, en kovin kauaa siihen käytä, mutta lähinnä tästä keskeisen sisällön ja erityisesti sen jatkovalmistelun kannalta tärkeimmistä asioista viime kesän lausuntokierroksen jälkeen ajattelin puhua. En myöskään mitenkään erityisesti mene noihin muihin hankkeisiin, ne on myöskin listattu jo täällä moneen kertaan aikaisemmin, ja tänään kahdesta niistä keskeisesti tähänkin lakiin, ihan sitten tulevaan lakiin liittyvästä hankkeesta, niin keskustellaan. Eli nyt tämä on pitkäaikainen hanke ollut, ja joka kerta kun tänne olen tullut, niin aina on ollut se toive, että olisi se lopullinen ratkaisu valmiina kerrottavaksi. Tuossa joku äsken lounalla sanoi, että no ehkä sitten ensi vuonna. No tällä hetkellä ollaan siinä vaiheessa, että ei ole mitään syytä epäillä, etteikö se olisi ensi vuonna, mutta asioilla on aina monia vaiheita, ja tietysti varmuutta ei voi sanoa, että se jossain määrin epävarmassa tilanteessa. Ja siitä tematiikasta tietysti, että meillä on nyt kaksi lakia, joiden tilalle tulee uusi laki. Nämä nykyiset niin sanotusti erityislait, erityispalveluja koskevat lait on tarkoitus kumota. Lopullisestihan se on sitten mahdollista tehdä siinä vaiheessa, kun näitä kahtakin esitystä, mutta erityisesti sitten ehkä tuota itsemääräämisoikeushanketta on riittävän pitkälle tämän kanssa yhdessä eduskunnassa käsitelty. Koska kun kehitysvammalaissa on nyt ne säännökset kehitysvammaisten tahdosta riippumattomaan erityishuoltoon liittyen ja rajoitustoimenpiteiden käyttöön liittyen, niin tietenkin niitä ei niin kuin ikään kuin virallisesti voida kumota ennen kuin ne on sitten siirretty toiseen lakiin. No, tämän tekniikan me varmaan jotenkin klaaraamme. Lähtökohdat tälle uudistukselle on tosiaan myöskin moneen kertaan esitelty, ja niitä on pyritty tässä. Tavallaan tämä uudistushan liittyy mitä keskeisimmin siihen, miten vammaisten henkilöiden yhdenvertaisuus ja osallisuus yhteiskunnassa eri elämäosa-alueilla voi toteutua, ja siihen tarvitaan paljon muutakin kuin sosiaali- ja terveyspalveluja. Eli nimenomaan esteettömyyden ja saavutettavuuden näkökulmasta ympäristön eri osa-alueiden toimivuus on keskeistä. Se, että yleiset palvelut ovat vammaisten henkilöiden käytettävissä kaikilla elämän osa-alueilla ja tietysti myös sosiaali- ja terveyspalveluissa. Eli niin kuin hyvin tiedätte, sikäli kun olette nämä luonnosdokumentit ja muut lukeneet, niin tietysti lähtökohtana on se, kun kyse on erityislainsäädännöstä, toissijaisesta lainsäädännöstä, että ensisijaisen lainsäädännön palvelut on arvioitu suhteessa siihen asiakkaan palvelutarpeeseen,
Ja silloin, kun ne ei ole sopivia ja riittäviä, niin erityislainsäädäntö tulee sitten mukaan. Mutta tietenkin näiden muiden palvelujen lisäksi niiden vammaisten henkilöiden kohdalla, joilla se vammaisuus ja pitkäaikainen sairaus aiheuttaa sellaisia tarpeita ja sellaisia tuen ja avun tarpeita, joita muilla ihmisillä ei ole, niin tulee erityislainsäädäntö kuvaan, ja se on nyt sitten juuri se lainsäädäntö, mistä nyt puhutaan. Tässä lainsäädännössä on, täällä on puhuttu tänäänkin varmaan jo lapsista ja puhutaan iltapäivälläkin, niin lasten ja nuorten oikeudet haluttu nostaa tietynlaiseen yhteen keskiöön. Niistä on omat säännöksensä ja niissä toki on vielä myöskin haasteita meillä, miten me yhdenvertaisesti järjestämme niiden lasten elämän ja palvelujen, turvaamme palvelut, joilla sitten se palvelutarve on erityisen vaativaa ja erityisosaamistakin edellyttävää. Tämän lainvalmistelun aikana on ollut yhtenä johtavana ajatuksena myös se, että se osallisuus suhteessa muuhun väestöön siinä erityisesti sitten sen samassa ikäryhmässä, samoissa toiminnoissa toteutuisi mahdollisimman hyvin niin lasten kohdalla, työssäkäyvien kohdalla, jotta se osallisuus, tai niin kuin työikäisten kohdalla, jotta se osallisuus ja yhdenvertaisuus näiden palvelujen kautta todentuisi. Sitten me joudumme myös siihen varsin vaikeaan ja haastavaan kysymykseen, miten ratkaistaan ne ikääntymisen ja vammaisuuden mukanaan tuomat haasteet. Tämä lainsäädännön kohderyhmä erityislakina eittämättä on, mä haluan tätäkin vielä korostaa, että aina joskus tuosta epäselvyyttä tuntuu olevan, kun tämä on erityislaki, niin nämä palvelut kohdentuu niille, joilla on vaativa ja monialainen avuntarve, välttämätön avuntarve. Se on yleensä pitkäaikaista, se on, voi olla myös pysyvää, jatkuvaa, toistuvaa, mutta tämä käsite nyt tässä lakien yhdistämisessä, kun kaksi erilaista lakia ja hyvin erilaisia tarpeita omaavia ihmisiä tulee tämän lainsäädännön piiriin, niin se on tietysti tulkittava niin, että se voi kohdentua myös kapeammalle elämänalueelle se välttämätön avuntarve. Että nämä termit, joita käytetään määrittelemään tämän lainsäädännön soveltamisalaan kuuluvia ihmisiä, niin ne on pystyttävä asettamaan siihen asiakkaan yksilöllisen tilanteen ja sitten toisaalta lainsäädännön tavoitteiden toteutumisen kontekstiin. Eli tässä on vielä nämä keskeiset lähtökohdat. Tällä lailla turvataan, tai tavoitteena on turvata, puhun tietysti nyt laista, vaikka se on siis lakiehdotus tällä hetkellä vielä, niin likimain vastaavat subjektiiviset oikeudet kuin nykyinen lainsäädäntö, molemmat lait siis kattavasti turvaavat. Tämä on hyvin merkittävä asia näinä aikoina, ja tietenkin tässä on vielä niitä kysymysmerkkejä, mitkä sitten ihan loppuun asti tulee viime kädessä poliittisesti ratkaistavaksi, että turvataanko, voidaanko ylläpitää se järjestämisvelvollisuuden taso myös maakunnissa, mikä kunnilla on nykyisen lainsäädännön kautta. On puhuttu paljon siitä, että on tarvelähtöinen laki, se tulee jo siitä määritelmästä, mikä vammaiselle henkilölle tässä ehdotuksessa on annettu. Hän tarvitsee sen vamman tai sairauden aiheuttaman toimintarajoitteen takia välttämättä toistuvasti apua ja tukea. Diagnoosi ei, niin kuin se ei nytkään lähtökohtaisesti, mutta kyllä jostain osin kyllä käytännössä aika pitkälle, niin määrittele tämän palvelujen saantia. Luonnollisesti se vaikuttaa sen yksilöllisen palvelutarpeen arviointiin, millaisia ne palvelut henkilön kohdalla ovat. Eikä myöskään ikään perustuvia rajoitteita ole tässä laissa. Toivon, että tämä asia on ymmärretty ja ymmärretään. Lain tarkoituspykälä on meille STM-lainsäädännössä, me teemme aina näitä tarkoituspykäliä, vähän pitkiä ja monisanaisia.
Me pidämme itse niitä erittäin tärkeinä ja tämä on ihan, siis todella pidän tätä tärkeänä. Ja tämä on tärkeä tietysti nykyisessä vammaispalvelulaissa oleva pykälä, tarkoituspykälä myös, yhtä lailla kuin kehitysvammalaissa. Ne on oikeasti, se on oikeasti säännös, joka on otettava huomioon koko läpileikkaavasti sen, sitten lakia sovellettaessa, aivan niin kuin nykyiselläänkin vammaispalvelujen tarkoitussäännös, joka pitkälti on saman sisältöinen, vähän lyhyemmin sanottu silloin 80-luvulla laadittuna kuin tämä. Tämä tarkoitussäännös ohjaa lain toimeenpanoa kokonaisuudessaan ja myös yksittäisen päätöksen kohdalla sen lain soveltamista. Sitten kun me käymme meidän esitystemme kanssa siinä loppuvaiheessa laintarkastuksessa, niin siellä meillä sitten kerrotaan, että voitte vetää ruksit tämän tarkoituspykälän yli, että tämmöisiä tarvitse laissa olla lainkaan, ja sen me sinne kirjoitamme ne kuitenkin. Että joka kurssilla kollegani kävi juuri vasta tulleena lainsäädäntökurssia, tuli kertomaan, että näin ne siellä sanoi, ja mä sanoin, että niin ne sanoo. Mutta me kyllä silti kirjoitamme sen tarkoituspykälän sinne sisään. Soveltamisala, äsken tuossa sen jo totesinkin. Ymmärrän, että tämä saattaa aiheuttaa tuskaa teissä soveltajissa. Meidän tavoitteena on tietysti kirjoittaa niitä perusteluja niin auki ja yksityiskohtaisesti, että niitä voi tukena käyttää siinä soveltamisessa. Toisaalta mä uskon, että ammattitaitoisessa vammaissosiaalityössä pystytään tämä rajanveto tekemään. Viittasin äsken tuohon, että kun meillä ei nykyisessä lainsäädännössä sinällään vammaispalvelulaki suoraan on kirjoitettu myöskin tämän toimintarajoitteen ja ympäristövälisen suhteen lähtökohdista se määritelmä kehitysvammalain piiriin kuulumisesta on paljon keskusteltu, mutta lähtökohtaisestihan ei sekään sitä diagnoosia edellytä, kun sen pykälän ja sen perustelut oikein lukee. Tämä on tietysti asia, missä varmaan kunnissa on vähän erilaisia käytäntöjä ja sain terveiset kertoa, että kyllä olisi hyvä aina muistaa katsoa se myöskin se lakien ensisijaisuusjärjestys nyt nykyisellään, jolloin vammaispalvelulaki on ensisijainen suhteessa kehitysvammalakiin ja sitä tulisi silloin myöskin aina arvioida niitä kaikkien myöskin kehitysvammaisten asiakkaiden palveluja sen vammaispalvelujen kautta. Tämä koskee ehkä hyvin paljon myös erityisesti lastenpalveluja, että niissä huoli siitä, että saavatko kehitysvammaiset lapset ja heidän perheensä, kun ovat siinä kokonaisuudessa aina vahvasti mukana, niin myös niitä vammaispalvelulain mukaisia palveluita. Tietysti ensin lähtökohtaisesti sosiaalihuoltolain kautta lähtien niitä palveluita sinne perheelle, niin se on hyvin tärkeä asia huomata, mitä meidän, niin kuin Jaana tässä viittasi, että mitä meidän nykyinen lainsäädäntö jo asettaa lähtökohdaksi. Ja sen mahdollistaa erittäin paljon, jos niin halutaan. Mutta silti myös vammaispalvelulaissa ja sen soveltamisessa on nähtävissä jossain määrin sellaista tiettyä vammaryhmiin ja tiettyihin, ei välttämättä diagnooseihin, mutta tietyn tyyppisiin vammoihin keskittyvää ajattelua, että ne palvelut sopivat vain näille ja näille henkilöille. Siihen on minusta jossain määrin jopa meidän korkein hallinto-oikeus erehtynyt tai tehnyt sellaisia ratkaisuja, miten minä sanoin sitä kauniisti, niin esimerkiksi kuljetuspalvelujen kohdalla, niin ihan kun joskus hämärtyisi se, että vaikeudet liikkumisessa ei tarkoita fyysisiä vaikeuksia pelkästään. Tai että se ei ole se ainoa tilanne, missä kuljetuspalveluita tulee järjestää. Tässä vielä niille, jos joku on unohtanut, mistä palveluista puhutaan, niin tässä on nyt ihan vain listaus siitä palveluista, mitä tuo laki sitten sieltä. Muistaakseni tämän tyyppinen listaus on siellä, nämä palvelut on todettuna siellä 7 pykälässä ja siitä sitten eteenpäin pykälissä on niistä erilliset omat säännöksensä ja myöskin palvelukohtaiset kriteerit palvelujen järjestämiselle sen yleisen soveltamisalan lisäksi tai vammaisen henkilön määritelmän lisäksi. Tässä tähdellä merkityt palvelut, se kuvaa sitä, että ne ovat osittain subjektiivisia oikeuksia, ja ne, joissa ei ole tähteä, ovat subjektiivisia oikeuksia. Eli lähtökohtaisesti suurin osa lain palveluista, ja niin kuin sanoin, vastaten nykyisen lainsäädännön lähtökohtia, kun otetaan huomioon, että oikeus erityishuoltoon on katsottu vakiintuneesti oikeuskäytännössä, ja
ja tässä lain soveltamisessa subjektiiviksi oikeudeksi, sen sijaan erilliset palvelut sen sisällä eivät sitä välttämättä ole, niin siitä kokonaisuudesta rakentuu esimerkiksi tuo valmennus ja tuki, joka on uuden niminen, uudella tavalla koottu palvelu, mutta ei missään nimessä uusi palvelu kokonaisuudessaan ja sinällään. Eli niitä sisältöjä, mitä valmennus ja tuki sisältää, niin niitä tulee sekä kehitysvammalain kautta että erityisesti sieltä sopeutumisvalmennuksen kautta vammaispalvelulaista. Ja tässä me tietysti on nyt pyritty vahvistamaan sitä oikeutta tähän palveluun, kun se on vähän eri järjestämisvelvollisuudella sitten nykyisessä laissa, riippuen kummasta laista puhutaan, ja tässä laissa tämä on pääosin vammaiselle henkilölle ja tietyissä tilanteissa myös hänen läheisilleen sitten ehdotettu olevan subjektiivinen oikeus. Asumisen tuki. Tavoite olisi päästä vähän yksinkertaisempiin palvelujen nimiin, niin olenpahan kirjoittanut siihen nyt asumisen tuki. Se tai siellä lausuntokierroksella puhuttiin vielä sanaparista asumisen tuki ja palvelut, niin kuin tuon liikkumisen tuenkin kohdalla. Mutta kuulin THL:stä terveisiä, että sieltä meitä lähestytään tai sormeja heristetään, että tämmöisiä nimiä voi keksiä, kun ei sovi mihinkään koodistoihin ja systeemeihin. Niin katsotaan nyt, miksi nämä sitten voi olla, että nämä muutkin on vielä ihan toisen nimisiä joskus. Mutta on meillä nykyäänkin henkilökohtainen apu, että onhan siinä kaksi sanaa siinäkin. Liikkumisen tuki, joka on laajempi käsite kuin nykyinen kuljetuspalvelut, kattaa myöskin oman auton käytön, siihen saatavan tuen tai auton antamisen henkilön käyttöön. Se on tietysti se ei ole subjektiiviseksi oikeudeksi tähän lakiin ajateltu, ja siltä osin se on tuolla tähdellä sitten kirjattu. Hyvin tärkeä palvelu ja tuki. Nythän kun puhutaan palveluista, niin tässä ehdotuksessa katetaan myös ne tukimuodot ja tuen käsitteet niin kuin nykyisessä laissa. Hyvin tärkeä palvelu on nämä muut palvelut ja muut tukitoimet, niin kuin nykyisessäkin lainsäädännössä, tai niin kuin sosiaalihuoltolain 14 pykälän siellä viimeisessä muistaakseni kohdassa, joka antaa sitten aikamoisen vapauden ja mahdollisuuden, no ei vapaudesta ehkä kannata puhua, mutta mahdollisuuden arvioida niitä yksilöllisiä asiakkaan tarpeita. Ja tiedän kuntia, joissa sen säännöksen perusteella nyt jo tänä päivänä on hyvin pitkälti hyödynnetty henkilökohtaisen budjetin tyyppistä palvelujen järjestämistapaa ja hyvin tuloksin. Ja terveisiä vaan Tampereelle, jos täällä Hanna-Leena on tai Hanna-Leenan tuttavia, niin oli erittäin mielenkiintoista kuulla sitä keskustelua tuossa viime syksynä, tai kun sitä kerrottiin. Lausuntokierros oli tosiaan viime kesänä ja vasta vähän pidemmällä syksystä saimme lausuntopalautteen valmiiksi tai yhteenvedon valmiiksi johtuen siitä, että meillä oli siinä sitten liittyen tähän muuhun sote-valmisteluun aika kiire ja meillä oli resurssit kiinni siinä. Ja kun sitten silloin viime kesänä selvisi, että tämä aikataulu tämänkin lainsäädännön osalta muuttuu, niin sitten se meni hieman pidemmälle kuin ehkä oli aikaisemmin suunniteltu. Siitä voi olla tietysti iloinen, että se lausuntopalautteen tuki tälle uudistukselle kokonaisuudessaan oli aika vahvaa. Ja sitä viestiä on kyllä kuulunut eri tahoilta tässä syksynkin aikana. Toivetta nimenomaan siitä, että päästäisiin sillä tavoin selkeämpään tilanteeseen, ettei olisi niin monta eri lakia arvioitavana ja erilaisia suunnitelmia, erilaisia päällekkäistä työtä ja niin edelleen. No, varmasti meillä on jatkossakin monia eri lakeja, niin kuin tässäkin sessiosta kohta voidaan väärään päätellä, että ehkä tämä on osa uudistus tässä tilanteessa, mutta joka tapauksessa tämän palveluja koskevan erityislainsäädännön uudistamiselle on annettu hyvin paljon vihreää valoa. Että ne perusprinsiipit vaikuttaisi tai vaikuttivat olevan suhteellisen kunnossa. Toki kriittistä palautetta tuli ja se on hyvä, siitä palautteesta on hyvä ottaa sitten ollut hyvä ottaa niin kuin oppia tähän jatkotyöhön. Ja ihan ymmärrettäviä huolenaiheita, riippuen tietysti tuleeko ne lainkäyttäjän tai lainsoveltajan, palvelujen maksajan, palvelujen tuottajan, vaiko sitten asiakkaan ja hänen läheistensä taholta. Tällä toisella puolella nyt sitten vähäisellä diojentekotaidolla, niin olen siis yrittänyt kuvata niitä plussia ja toisella puolella niitä miinuksia.
ikään kuin siitä näkökulmasta tai kritiikin ja positiivisen palautteen näkökulmasta. Se on merkittävää, että sitä tavoitetta, että tämä erityislaki kohdentuisi juuri sille ryhmälle, kelle nämä palvelut ikään kuin historiallisesti koko lainsäädännön ajan, niin vammaispalvelulain kuin myös kehitysvammalain osalta, on tarkoitettu. No, kehitysvammalain soveltamisala, kuten sanottua, on jossain määrin ongelmallinen ollut, miten sitä on tulkittu, mutta kuitenkin, että se on tietylle niille ryhmille, joilla on se erityispalvelujen tarve siitä vammasta ja sairaudesta johtuen, ja pitkäaikainen, elämänmittainen ja jatkuva, niin niille tarkoitettu. Ja sen vuoksi tämä kysymys, mikä on iän mukanaan tuoman toimintarajoitteen ja sitten sitä vammaisuudesta johtuvan toimintarajoitteen suhde, niin se olisi tarpeen saada selkeytetyksi. Eli sitä soveltamisen rajaamista piti yli puolet, yli 60% lausunnonantajista tärkeänä, jopa välttämättömänä. No, yhtäältä se nähtiin ongelmallisena ja se on ongelmallinen perusoikeus- ja yhdenvertaisuusnäkökulmasta ja myöskin siitä näkökulmasta, että kun tämä on tarvelähtöiseksi ajateltu laki, niin meidän on hyvin vaikea ajatella, että olisi joitain tiettyjä, niitä en nyt tässä nimeltä edes mainitse, mutta ryhmiä, jotka rajautuisivat tästä pois. No, olette varmaan lukenut sitä lausuntopalautetta ja Helsingin Sanomia, ja tiedätte, mistä puhun. Tämä on asia, jonka kanssa me nyt olemme kipuilleet, ja tiettyjä ratkaisuja varmasti siihen soveltamisalan kohdalle joudutaan tekemään. En tiedä, tyydyttääkö se ketään sitten sen enempää, jos me menemme pitkälti nykyisen lain vammaispalvelulain 4 pykälän mukaiseen soveltamisalaan sääntelyyn. Se tuo sitä tuskaa nimenomaan niille lain soveltajille. Tällä hetkellä palvelujen osalta ne valmistelun kärjet, toki on paljon, käymme tietenkin sen kaiken lävitse, mutta otan nyt tässä, olen ottanut muutamia esiin. Nämä kohdat on myös esillä ensi viikolla olevissa muutamassa tai parissa semmoisessa pienimuotoisessa kuulemistilaisuudessa, ei niin kovin pienimuotoisiakaan ole, mutta minun on tarkoitus kuulla sekä kuntien valvontaviranomaisten, eräiden muiden tahojen ja järjestöjen edustajia sitten näissä asioissa ja näistä erityisesti kuulla palautetta. Me emme pysty lähettämään ja toimittamaan, vaikka valmistelijat olisivat olleet siinä sinänsä valmiita pykäläluonnoksia niihin tilaisuuksiin, koska ne on nyt ihan täydellisessä embargossa, että niitä ei nyt sitten voida antaa sen vuoksi, että poliittinen käsittely on kesken, ja se on tietysti aika delikaatti aihe, ja sanoin kyllä ministerille, että kyllä ne lähtevät siitä liikkeelle jo niillä papereilla, mitä me esittelemme sitten ensi viikolla, että ei sitä keskustelua voi välttää, eikä minusta sitä pidäkään välttää, on niin tärkeitä, merkittäviä asioita monesta näkökulmasta. Henkilökohtainen apu ja sen järjestämistavat ja tietenkin voimavararajaus. Oli niitä, jotka voimavararajaus jakoi mielipiteitä, kuten se teki edelliselläkin lausuntokierroksella, ja ehkä on parempi tänä päivänä, että me enempää sitten menekään siihen, että mitä siitä voidaan, miten voidaan edetä. Lähtökohta on joka tapauksessa se, että nykyisellään jo se voimavararajaus jättää minimaalisen, tai sen pitäisi jättää minimaalisen vähän ihmisiä sen soveltamisalan ulkopuolelle. Tavoite on vahvistaa vähintään sitä nykyistä asiakaslähtöistä tulkintaa. En pidä sitä kohon tulkintaa tiukkana. Ja toisaalta, kun se on aina kuitenkin sen yksilöllisen palvelutarpeen arvioinnin pohjalta tehtävä ratkaisu, mikä se palvelu ja palvelukokonaisuus on, mikä vammaiselle henkilölle on hänen etunsa mukainen ja tarpeensa vastaava, niin siinä on kyllä hyvin paljon harkintaa silloin päätöksentekijöillä, siis nykyisessä lainsäädännössäkin. Mutta tavoitteita pyrkiä sitä joka tapauksessa huomioimaan, tämä lausuntopalaute, sen mä voin ainakin sanoa, niin meillä valmistelussa on. Valmennus ja tuki nähtiin tarpeellisena kokonaisuutena, ja siinä tietysti sit se rajapinta sinne yleisen lainsäädäntön kohdalle on syytä pyrkiä vielä arvioimaan. Kuljetuspalveluissamme tavoitteena on ollut
tuoda jotenkin lisää sitä liikkumavaraa ja valinnanvapautta siihen sääntelyyn, kun se lausunnolla olleessa oli aika lailla kategorisesti se, mikä se on nykyisellään. Et sen tyyppistä suunnitelmaa on siihen sitten. Ja asumisen tuen sääntelyssä pyritty tarkentamaan sitä nimenomaan tämän vammaispalvelulain tai tämän uuden lain mukaisia edellytyksiä. Ylipäätään selkeyttämään sitä lainsäädäntöä niin, että se viittaukset sosiaalihuoltolakiin olisi vähäisempiä ainakin pykälissä, jotta se on sitten siltä osin selkeämpi. Tuossa lounaalla keskustelin jo erittäin hyvän ja aikaisemminkin käydyn keskustelun kyllä täällä erään asian tuntevan kollegan, tai ei kollegan, vaan no kollegan sieltä toiselta puolelta kanssa tästä vammaisten lasten asumisesta, ja siinä tietysti varmaan vielä käydään keskustelua. Tällä hetkellä lähtökohtana valmistelussa on se, että silloin kun se on vammaisuuden ja siitä seuraavan hyvin vaativan palvelutarpeen perusteella tehtävä ratkaisu, niin se tulisi tämän vammaispalvelujen mukaisesti. Jos siellä on perusteet lastensuojeluun, niin sitten tietysti ne on arvioitava ihan yhdenvertaisesti myös vammaisten lasten kohdalla. Tämä ei ole helppo rasti. Tässä on erilaisia kantoja myös varmaan meillä talon sisälläkin. Mutta parhaamme teemme, jotta ne olisivat asiakkaan ja lasten, tässä tapauksessa lapsen edun mukaisia ne ratkaisut. Näistä varmaan tässä nyt on puhuttu ja puhutaan näistä muista aikatauluista, en mene siihen. Tämän lain aikataulu on tässä keväällä, kevätistuntokaudella saada se sisään. Ja sitten se jää sinne odottamaan, että muita lakeja tulee. En tiedä, onko se asialle hyväksi vai ei, mutta tämä on poliittinen päätös, että mihin aikaan meillä lait viedään. Sikäli kun valmistelijat nyt jotenkin siihen kykenevät, että ei kai me sitä, jos me ei kyetä, niin sitten me on pakko sanoa, että ei voida. Mutta tämä on meillä nyt tarkoitus. Ja tämä tarkoittaa sitä, kun laki tulee voimaan vasta 20, niin ensi vuosi on sitten hyvin vahvan toimeenpanon tuen aikaa. Käsikirjaa uudistetaan tätä varten. Siinä meillä on erillinen hanke. Varmaan tulee ihan perinteistä koulutusta, kierroksia. Meillähän tuli vähän kritiikkiä. Täällä ei vissiin Sirpa Rautio aamulla ollut puhumassa, mutta hänen suullaan siitä, että me ei olla toimeenpantu itsemääräämisoikeus, tai noita kehitysvammalain uusia säännöksiä lainkaan riittävästi, tai ainakaan annettu viranomaiskoulutusta siihen. Me tehtiin kyllä ihan se, mikä voitiin, sanon tämän nyt Lotan puolesta, vaikka tai että me tehtiin siinä toimeenpanossa se, mikä pystyttiin niillä resursseilla, mitä meillä on, ja avit teki oman osuutensa, ja Valvira, ja myös järjestöt ja THL esimerkiksi. En tiedä, oliko hänellä sitten ihan tarkat tiedot siitä, mitä on tehty. Se, että kritiikki on varmasti paikallaan siitä, miten sitä monimutkaista lainsäädäntöä vielä tunnetaan, niin se on tietysti meidän kaikkien yhteinen huoli sitten. Kiitos.